Moro moro, miten menee? Se on Jarkko tässä taas tänään. Tänään olisi vuorossa tän Dacian huolto. Meinasin vaihtaa öljyt, vaihteistoöljyt tähän. Dacian huolto se ei ole ollenkaan, että pitäisi vaihtaa öljyjä. Mutta, katsotaan, mulla on täällä tämmönen. Tää on kyllä Renaultin workshop-manuaali. Mutta tässä on sama moottori ja vaihelaite kuin Daciassa, niin tää käy ihan yksi yhteen ton kanssa. Katsotaan, täällä oli aika alussa muistaakseni. Eli missä se oli? Tässä on vaan check. Mut joo, mä ajattelin vaihtaa, kun on 150 000 ajanut tuolla nytten, niin ajattelin vaihtaa vaihtoöljyt. Että täällä oli ihan ohjeet, mitä öljyä tulee. Siinä Manual Transmission Gear Oil sai 45V80 API GL4. Ja sitä öljyä meillä on tässä. Tässä näin. Ostin Motontista tämmöset Komman 45V80 Fully Synthetic API GL4. No. Ehkä pitäisi laittaa nää vähän kauemmas tästä lämmittimestä. Pysyy ainakin notkeena. Otat kätteen vai? Mulla on nyt tämmönen apulainen tässä. Kuule, ne pannaan tohon autoon. Pannaan autoon öljyt. Eiks jo? Ja? Älä ota vielä. Älä vielä votta. Lasi olla siinä. Niin. No, otin jopa tän pohjapanssarin pois. Ja kattelin, että tyhjennysproppu on tossa. Tossa noin, osoitan valolla siihen. Ja katsoin, että täydennysproppu on täällä. Mä luulen, että se on vähän vaikea paikka, mutta tässä helpot paikka on tommonen muoviprikka. Tai ei muoviprikka, vaan tommonen muovinen tommonen tulppa tossa. Ja tänne menee 3,4 litraa tähän vaihteistoon. Eli. Ja ohjeet oli, että mä voin kaivaa ne ohjeet tosta. Kukkut vä? Älä kukku. Niin. Katsotaan, jossain oli gearboxi. Gearboxi. Ei vielä jouwe lähe. Issi tekee parantaa autot, siis lähemme uue. Eiks jo? Joo. Niin. Manual gearbox on siinä. Gearbox oil. Siinä on ohjeet, miten tehdä. Otetaan tulppa pois. Toi alhaalta pois, öljyt pois ja uusi öljy sisään. Helppo homma. Uudet prikat, mulla on tämmönen setti, ostin näitä kupariprikkoja. Niillä saa sitten. Ei kai siinä muuta kuin aletaan tyhjäämään. Varmaan laitan timelapsen käymään. Eiks niin? Emme. Joo. No niin, nyt on öljyt valutettu pois. Sitten laitetaan uudet öljyt. Pistin uuden kupariprikankin tonne ja tonkin pistin kiinni. Ja nyt mä katsoin, että tähän saa hyvin sillä, millä mä oon aina öljyt laittanut ladoihinkin. Yläpuolet on aika nussiminen laittaa, mut laitetaan. Mulla on tämmönen ollut. Peräruiske. No ei. Auto on katki, joo. Tämmösellä joo.
Ja kuinka mä tän oon tehnyt, mä näytän, kuinka tää saa. Avataan tää. Otetaan teijät vaikka tähän. Sitten laitetaan tää tähän näin. Vähän pysyy kiinni. Sitten avataan. Avataan. No. Auto on katki. Käytetään mäntä sisään. Sitten kaadetaan vaan öljy tohon noin ja sitten pistää takas kiinni ja sitten surutaan tämän autoon sisään. Tulee aika yksi pullo. Tätä voi vähän kestää. No, missä teet? Tässä voi vähän kestää, joo. En tiedä, paljonkohan tähän menee yhteen. Yhteen satsiin. Menee semmonen 0,5 litraa kerrallaan, eli tää pitää tehdä aika monta kertaa. Tää on varmaan mun mielestä nopein keino. Yksi huono juttu, tässä on vähän kierteet mun mielestä. Kierteet ei mitkään parhaimmat ole, että lähtee koko ajan väärälle kierteet tosi helposti. Niin ja sit mä vien teidät tonne auton luo ja mä näytän miten tehdään. Niin. Periaatteessa tämä pitäisi tehdä kun auto on tuossa noin autois tasassa. Mutta mä tiedän, että siihen menee se 3,4 litraa, sitä ei tarvi. Eli tässä vaan tehdään tälleen näin. Sinne lähti 0,5 litraa. Nopeeta hommaa. Nyt mä taidan laittaa timelapsen käymään ja pissään sen 3,4 litraa. Ja... Niin. Tehdään niin. Niin, nyt tuli laitettu öljyt ja vähän kävi vahinko, että tuli vähän liian paljon, tuli tosta täyttöaukosta yli. Vähän lehtänne lattialle, mutta sain pyyhitty suun osa pois. Pitää vielä jotain purua heittää tohon. Teet töötä vä? Joo. Panemme sille se kiinni. Et joo, nyt mä varmaan sitten laitan pohjapansarin takas kiinni ja... Joo. Auto. Et joo. Ei kai siin. Sit voi kirjoittaa tonne to öljyt vaihdettu. Auto. Mis teet sillä? Auto. Älä sitte. Et joo. Joopa joo. Pitää tää kamerakin puistaa, kun tää kameran jälki on ihan öljystä. Ainakaan ei lukiutu nää nivelet ja kovin öljyä koko helvetin kamera. Teet töitä vai? Nunnu olet. Et joo. Katsotaan lisää kohta. Niin, nyt tuli vaihdettua jo öljyt, vaihteistoöljyt tähän Daciaan ja ei ollut paha homma. Nyt pitää huoltokirjaa kirjoittaa vaihdettu 151 000 kohdalla. Pitää varmaan seuraavat öljyt vaihtaa vähän aiemmin. Kuule, älä roni sinne. Joo. Ei katsiin. Meitsi on Jarkko ja se on moro. Nähdään seuraavassa videossa.